niin, ja pitkästä aikaa taas tallille päästy ja Askolan Granit ralliin vähän valmistautumista sitten. Tuo meidän lisävalolaatikko tuolta niin sanoi itsensä irti ja nyt sitten hätävarnalla on laitettu vähän ledibaaria keulalle. Pitäis laittaa täältä vielä kyllä tota niin vähän lisää ledejä vielä tonne suuntavaloiksi sitten sivuille. Katsotaan vähän mitä saadaan paikalle. Teidän Saukkola seikkailun jälkeen veli tuonne tiivistöön sinne pumpun juureen. Kummankin on tosi kaunassa, että on tehty pensat tuossa, mutta on niin paljon. Eikä voi äppää, kun mä toimii sen huomenna vaan, ettei tajuu tuon kaupinkin sinne pensaa tulee päästä päälle. Tupakin pois! Eikä ole alastella semmonen vakiokin ajeneet. PH Peltiaisennus Ralli Tammisaaressa oli viimeinen kerta, kun nähtiin Foxhorn Racingin autoja viivalla tänä vuonna. Osaatko sanoa, mitä kesän aikana on tapahtunut? Joo, ei oikeastaan tapahtunut yhtään mitään. Piti lähteä Tampereelle ajamaan tuossa heinäkuussa, mutta niin, tässä on rellussa ollut aika paljon sähkövikoita kesän aikana. Pitkää savottaa vähän, että on saatu auto toimimaan ja nyt pitää todellakin toivoa, että toimii huomenna. Ollaan tänne luottavaisin mielin siihen hommaan kyllä. Että. Tässä on jouduttu vähän kaasuläppää laittelemaan ja kaasupotentiometriä lambdaa vaihdettu ja kaikki ne moottorianturi on uusittu. Ja kyllä se nyt ilmeisesti rupesi toimimaan sitten, niin käydään nyt mittelöimässä sitten kotikisassa huomenna. Katsotaan miten vehkeet kulkee. Ja mä koitan tästä tuttautua tähän konttoriin taas pikkuhiljaa, kun tässä 5 kuukautta nyt on oltu veneilty ja juotu limpparia, ettei ole paljon rallihommia ollut. Niin. Onko yhtään testiä ollut alla tässä ennen tätä kisaa? Joo, on kyllä. Mä kävin tuossa äsken 3 kilometriä ajamassa tuossa kotitielle ja katsoin, että valot toimii. Siinähän se testi sitten olikin. Että niin, ei hirveästi. Onko mitään tietoa tulevasta ensi vuodelle tai ehkä jopa tälle talvikaudelle? No ei ole mitään sovittua ainakaan. Tammikuussa tai itse helmikuun alussa on perheellisestä tulossa meille, että niin saattaa tänne tämän rallin jälkeen olla pillit pussissa hetki aikaa, mutta katsotaan nyt miten se sitten näyttää. Kyllä varmaan ensi kesänä koitetaan jotain ajella ainakin. Lähikisoja, että jos Askolla kerran seudulla jotain ajetaan, niin siellä nyt ollaan totta kai mukana, kun ollaan sieltä päin kotoisinkin, niin mukavaa se on kotikilpailut käydä pörryttelemässä. Ei nyt sen kummempaa. Pitää valita kesä- vai talviralli, niin kumpi? No kyllä se nyt kesäralli on, että mä vihaan ajaa talvella. Ensi kerran kun lähden talvella ajamaan, niin koitan päästä nollaan autoon, että saa puhtaalla tiellä. Musta ei tuohon sporikuljettajassa kyllä ole millään. En meinaa hirveästi talvella ajella. Huomisen kisa on luvattu sitten säätiedotteen puolesta lievää forecastia loppupäivää kohden noin 5 asteen. Onko mitään kommentteja? Onko mitenkään varustauduttu huomiseen sääolosuhteisiin?
No ei sen kun varustauduttu, että pyyhkiä toimii ja lasipinnat on laitettu, että se nyt on, mihin me tässä pystytään. Eipä oikeeta, niin ei nää mitään formuloita ole, että jos sadenkelit pyörää, ei oo kyllä nyt alla. Että mennään näillä mitä on ja ajellaan sitten varovasti vaan, että jos tuntuu, että on liukasta, niin ei ole tässä sen kummosempaa. Että koitetaan päästä vaan ehjänä maaliin. Sitten jos tää nuri jossain menee, niin se on tänne. Se on pidempi tauko kuin alkutalveen siinä kohtaa, että se on varma. Mutta tietä pitkin vaan ja katsellaan, mihin se vauhti sitten riittää. ...24-7 piti olla tasanopeuskilpailun maa. Mietin muuten maalta se on, koska se on 11 aikaa. Täällä on vittu. Joo, pellu pystyy palaamaan. Huollos. Kummat mukaan vielä, että on hyvä pito. Ei mitään jää. Vähän kärryrenkaisen ilmaa laitettiin. Hiha! No sama kuin Mikael oli äsken skodassa, että onkohan mun lompakko mukana edes? Tuli ensi lauantain rallin mainos, eikö he lähette vielä Hartolaan? Heti puita usein. On tiukka. Hyvä risteys vasen, eli vitonen sinne. On tää nyt se vaan tiukka vasen tosta, joo. Sen perään sieltä. Vähän kevitti. Tiukempi oikein. Joo. Varoitus päällä. Sinne lasket kontti edellä. Antti varoittaa.
toisinpäin. Mä koitin mennä sen masurina nostamatta. Niin ei hirveästi enää ole tilaa siinä siellä. Heti siitä. Hyvä. Tää vähän rauhoittaa. Valtion mutta merkki vasen. Ja tää on se tiputtava vasen tosta. Sieltä. Yeah.